Tervetuloa Kärppänä paikalla ohjelmaan. Ohjelmaan, joka on luotettava ja tiivis kuin Talvivaaran jätevesiallas. Aluksi muutama sähköuutinen. Viime päivinä suomalaisia on kuohuttanut kokoomusnuoren ehdotus poistaa suomalaisten sosiaaliturva kokonaan. Erittäin huolestuttavalta tilanne näyttää SM-liigan uuden sosiaaliturva-kaukalohankkeen kannalta. Sosiaaliturva-kaukalohankkeessa pyritään varmistamaan pehmeä uran jälkeinen lasku, eli hanke on kohdennettu niille pelaajille, joiden työllistymistilanne uran jälkeen näyttää heikolta tai jotka ovat muuten vain hyviä Jari Kurrin ryyppykavereita. Hannu Aravirran viimeinen kausi liigavalmentajana on hyvässä vauhdissa. Vähän aikaa sitten Aravirta nappasi jo 400 voittonsa. Kärppäkoutsi toimitti Kärppänä paikalla ohjelmalle kuitenkin tarkentavan lausunnon, jonka mukaan voittoja on kertynyt 402 kappaletta. 1992 Ara voitti Nakke Nakuttaja-lehden piirustuskilpailun ja 2002 oululaisen paarin edessä väittelyn humalaisen naisen kanssa. Kärppänä paikalla ohjelma onnittelee Araa erityisesti jälkimmäisestä ihmeestä. Vaikka kaukalossa Kärppälauma niittää vastustajajoukkueita kuin hippihöpöheinää, joukkueen imagoa ja sisäistä dynamiikkaa ravistelee raju skandaali. Viime keskiviikkona Kärppänä paikalla ohjelma sai yleisöltä videomateriaalia, joka johti meidät Scoopin jäljille. Viime viikolla Oulun Kärppiä kohtasi kertakaikkisen ruma skandaali, kun ohikulkija tallensi joukkueen saapumisen Oulun lentokentälle. Todistettavasti ainakin 3 kärppäpelaajaa saapui lennolta omin jaloin ja selvinpäin, vaikka koko muu joukkue oli pidätetty jo Helsinki-Vantaalla tai viimeistään lentokoneessa humalaisen häiriökäyttäytymisen vuoksi. Koneen henkilökunnan mukaan 3 vielä tunnistamatonta kärppäpelaajaa eivät pelkästään olleet selvinpäin, vaan pitivät myös turvavyöt päälle koko lennon ajan, eivätkä edes yrittäneet kouria lentoemäntien takamuksia. Joukkueen sisällä tilanne on otettu vakavasti. Joukkueen keittiöpsykologin Saku Männyn mukaan tiimin kanssa on käyty pitkiä ja syvällisiä keskusteluja tilanteen parantamiseksi. No, huippu-urheilijoiden paineet ovat kovat ja joskus sattuu tällaisia ylilyöntejä. Selvät käytöskoodistot on kuitenkin olemassa. Esimerkiksi Jääkiekkoliiton suosittelema lentokoneesta poistuminen on esitelty Pasi Nurmisen toimesta keväällä 2011, joten ihmetyttää, ettei oppi ole vieläkään mennyt kunnolla perille. Kärppätiimissä pohditaan nyt kuumeesti sitä, miten joukkueen imago saataisiin jälleen uudestaan nousuun. Eräksi ratkaisuksi on ehdotettu oululaisia tapakouluttajaveljeksiä Harria ja Ollia, joilla on pitkä ja vankka kokemus urheilijoiden imagonhallintatehtävistä. Veli Harri, kuinka pitkä kokemus teillä oikein on? No mehän aloitettiin vuonna 1988 Kälkärissä, kun sattuman kaupalla päädyttiin Nykäsen Matin kanssa samaan pöytään ryppäämään. Ja se oli siihen mennessä tunnettu ainoastaan jotakin maailman parhaana mäkihyppäjänä tai jotakin tuommoista. Mutta siinä kun se ryöttäisi vähän enemmän, niin me huomattiin, että siinä on potentiaalia paljon enemmänkin. Ja olikin. Sieltä tuli niin terävä kaveri, että sitä oikein koskaan tiedä, että milloin se iskee. Tai viiltelee. Oletetaanpa nyt, että seksikkään toimittajan imagoa pitäisi hieman parantaa. Kuinka tulisi toimia? Kokeillaan tätä. Anteeksi. Aika häiriö. Eihän sitä nyt tuolla lailla naista voi lyödä. Toimittaja on ihan oikeassa, kun pitää lyödä näin. Anna pari se poikittainen maala, niin ainakaan 5 minuuttiin nousi. Viime päivinä on saatu hymyssä suin kuulostella, millaista tekstiä jäämies Kimi Räikkönen suoltaa Formula 1-ajojen talliradioon. Tästä innostuneena etsimme käsimme harvinaisen nauhoitteen, nimittäin lyhyen pätkän Feikki Kovalaisen talliradiokeskusteluista tämän omilta F1-ajoilta. Feikki, ootko siellä? Et sä voi ajaa vastakkaiseen suuntaan, ihan oikeesti. Täällä on poliisit meidän varikkoalueella. Lopeta nyt ihan oikeesti, kisa on ollut jo 2 tuntia. Feikki, kuuleksä? Kuule helvetti jotain, edes kerran! Ja sitten liigaviikon säähän. Marraskuuta eletään ja Suomen keskustaa uhkaa talvivaara. Joulukuun lopussa koko Suomea lähestyy maailmanloppu. Sitä ennen kerkeää kuitenkin nauraa osallistumalla maailmanlopun hauskimmat pikkujoulut -kiertueelle, joka on 8.12. Oulussa Madettoja-salissa. Myös minä olen siellä paikalla. Lisätietoja www.komikkateollisuus.fi. Tämä mainos maksoi komikkateollisuudelle 1750 €. Ja Kalevan teettämän Gallupin mukaan Pohjois-Suomen kovin juttuindeksi näyttää seuraavalta. 1. Talvivaaran uutuus luomutuote, pyyntituore lipeä kala. 2. Entisen ympäristöministeri Paula Lehtomäen Talvivaara-osakkeet. Toivottavasti nähdään linnassa, juhlissa.
Ja kolmantena uudestaan listoille nousut Eppu Normaalin Uraani halkeaa single. Ja sitten luetaan viikon vihaisin palaute. Jesse Takoman kirjoittaa, mitä tuo saipamuki tuolla tekee. Eihän se tee yhtään mitään, koska se on muki. Tästä mielenköyhästä utelusta Jesselle lähtee palkinnoksi TPS:n puinen... TPS:n logolla varustettu puinen lastukuori. Onnea Jesse! Siinä oli Kärppänä paikalla -ohjelma tältä erää. Ja muistakaa, ahkeruus kovankin onnen voittaa. Paitsi jos sattuu pelaamaan Ilveksessä. Jumalauta, hei, ei ikinä enää tollasta, hei, tiedätkö, hei. Mä tossa, hei, erätauolla möin äsken yhden painoksen, hei, 2500 plus alvi, hei, tiedätkö. On nyt pakko, hei, lyödäkö, mä kuitenkin, hei, pyöritän tätä.